Moikka vaan! Ja oikein paljon tervetuloa tämän uuden videon pariin. Munhan täytyy heti tähän ensi alkuun sanoa, että mä en ollut todellakaan ajatellut kuvata tänään uutta YouTube-videoa, mutta mulle tuli intuitiivisesti semmonen valtavan suuri tarve puhua näistä asioista. Mä oon ennenkin puhunut teille mun intuitiosta ja semmoisesta intuitiivisesta johdatuksesta. Ja nämä on semmoisia teemoja, jotka on nyt noussut tässä vuorokauden aikana. Ja mä nyt teen tämän videon, vaikka olin ajatellut pitää vapaan viikonlopun tässä. Ja mä haluan puhua teille sellaisesta asiasta kuin herääminen. Heräämisprosessi. Mikä se on? Miten sen kanssa pitäisi elää? Miten siinä heräämisprosessissa tulee toimia? mä tiedän, että munkin seuraajissa on sellaisia veteraaneja, jotka on käyneet ehkä sen heräämisprosessin läpi joskus 20-30 vuotta sitten. Osalle nämä asiat on ihan uusia. Monet ihmiset on tässä viimeisen kolmen vuoden aikana astunut sellaiseen maailmaan, jossa he on joutuneet kyseenalaistamaan sen vallitsevan todellisuuden ja pohtimaan sitä, että miten tämä maailma ihan todellisuudessa toimii. Ja totta kai, mä haluan puhua ihan myös niille ihmisille, joille nämä asiat on vähän vieraampia. Ja avata, että mikä on tämmöinen heräämis- tai havahtumisprosessi ja kuinka siinä prosessissa tulisi elää ja toimia. Ja tähän alkuun on myös hyvä muistuttaa, että jos tykkäät näistä mun videoista, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen, Klikkaa kellonkuvaa, saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja laita toki tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa, koska mä pyrin tässä nyt puhumaan sellaista viestiä, jonka mä haluaisin saada kaikille Suomen heränneille ihmisille läpi. No mikä on tämmöinen heräämis- tai havahtumisprosessi? Kuinka sitä voisi kuvailla? Mä sanoisin, että se on sellainen tilanne, jossa ihminen joutuu syystä tai toisesta sellaiseen kohtaan elämässä, että hänen vallitseva maailmankuva ottaa sillä hetkellä iskun. Se voi tapahtua vaikka sairastumisen myötä, se voi tapahtua vaikka sen myötä, että ihmissuhdekuviot, työkuviot menee uusiksi. Se voi tapahtua sitä kautta, että sun tietoisuudessa tapahtuu jonkinlainen muutos voisiko sanoa, että tietoisuuden laajeneminen. Eli tavallaan ne silmälasit, millä sä oot katsonut todellisuutta siihen saakka, niin ne joutuu laittamaan syrjään syystä tai toisesta. Ja mullakin näitä heräämisprosesseja on ollut useita. Mä voisin tähän pohjalle kertoa muutamista omista heräämisprosesseista. Mä ainakin tunnistan kolme, neljä sellaista suurta havahtumisen kautta heräämisen hetkeä omalla kohdalla. Ja ehkä näiden mun kokemusten kautta sä saatat tunnistaa sieltä jotain tuttua ja ehkä saat ymmärrystä siihen, että mikä siinä tavallaan siinä taustalla saattaa olla. Mulla semmoinen iso herääminen tapahtui tosiaan sen myötä, kun mä sairastuin Kroonin tautiin 25-vuotiaana. Ja mähän rupesin silloin opiskelemaan tosi paljon ravintoon liittyviä asioita, koska mä ymmärsin, että totta kai, koska mun suolisto voi huonosti, niin se liittyy jollakin tavalla siihen, mitä mä syön. Ja hyvin nopeasti mä ymmärsin sellaisen asian, että me syödään sellaisia juttuja, asioita, jotka aiheuttaa matalaasteista tulehdusta meidän kehossa. Eli se ruoka, mitä me syödään, sairastuttaa meidät. Ja sen jälkeenhän me joudutaan menemään tuonne lääkäriin. Kun meillä on ne oireet. Ja siellä lääkärissä määrätään sitten lääkkeitä, joilla me pyritään saamaan ne oireet katoamaan. Ja tämä ruokateollisuuden ja lääketeollisuuden symbioosi on ihan kiistaton. Sieltä löytyy itse asiassa ihan samoja rahoittajia kummaltakin puolelta, joten siinä äkkiseltään herää sellainen ajatus, että hetkinen Onko tämä nyt itse tarkoituksellista, että me syödään tietyllä tavalla, jotta me sairastutaan, jotta me kulutetaan niitä lääkkeitä, ja tämä sykli vaan pyörii menemään pientä pientä ympyrää? Ja tämän myötä periaatteessa koko se vallitseva todellisuus ja yhteiskunta, missä mä elän, alkaa näyttäytymään aivan eri tavalla mulle. Totta kai mä tunnistan myös sellaisia suuria henkisen heräämisen prosesseja omalla kohdallani. Mä oon pikkupojasta asti ollut erittäin kiinnostunut henkisistä asioista. Mulla on ollut valtava kaipuu jonkinlaiseen jumal-yhteyteen. Mä oon kaivannut kotiin aina. Ja mä olin 14-vuotias. En ollut vielä ehtinyt täyttää 15, kun mä olin koulussa aikoinaan. Ja mä sain sellaisen vähän erilaisen rippi-isän. Hän oli taustaltaan eteläafrikkalainen, ja niin kuin tiedetään, niin ehkä afrikkalaisessa kulttuurissa myös tuo henkimaailma on enemmän läsnä kuin mitä tässä meidän länsimaisessa kulttuurissa. Ja hänen kautta mä tutustuin sellaiseen maailmaan, joka on nyt tullut tosi monille ihmisille tutuksi tässä viime vuosina. Mutta huomatkaa, että me elämme vuotta 1995 Oulussa. Ja hän kertoi, että on käynnissä valon ja varjon taistelu. Täällä on henkivaltoja, niin sanotusti demoneita ja enkeleitä. Täällä on pimeyden joukot, täällä on valon joukot. Ja tämä on ikiaikainen taistelu, joka on ollut aina käynnissä. Hän kertoo myös siitä, että täällä on olemassa pakana uskontoja, jotka on piilotettu tiettyjen salaseurojen sisälle. Että siellä on ihmisiä, jotka harjoittaa tänäkin päivänä veriuhreja, muun muassa eläinuhreja, lasten hyväksikäyttöä. Ja että tämä on ollut aina siellä alla olemassa. Muistutan, olen 14-vuotias. Eletään vuotta 1995. Ja tietenkään mä en tähänkään asiaan hyppää suinpäin mukaan. Se oli aivan erilaista tietoa kuin mitä mä olin koskaan kuullut. Ja tähän liittyen, ja tämä on nyt tärkeä herämisprosessiin liittyen, että älä! hyppää uskomaan mihinkään asiaan sokeasti. Tääkin teema, minkä mun rippi-isäni toi esille, niin se on ollut vähän niin kuin semmoinen, tiedättekö semmoinen laatikko, jossa on semmoinen vieteri pää. Että tämä teema on vähän väliä pompannut ja tullut silleen trrrr. Se nousee esille aina muutaman vuoden välein, aina eri paikoista, aina eri ihmisten kautta. Ja se saa mut pohtimaan, että hetkinen, Voiko tässä olla jotain perää? No tämähän johti siihen, että jollakin tavalla sydämessäni mä halusin valita oikein. Ja mä päätin valita itse sen valon puolen. Ja 14-vuotiaana, vuonna 1995, mä koin uskoon tulemisen. Mä päätin valita Jeesuksen herrakseni ja valita sen Pyhän Hengen linjan. Ja mä uskon, että tämä valinta, minkä mä silloin tein, on määrittänyt tosi paljon mun elämää ja niitä valintoja, mitä mä oon täällä elämässä tehnyt. Tietenkään mä en ole mikään perinteinen kristitty. Mä oon ehtinyt käydä, jos sanotaan, että taas pari suhde, niin minä ja Jesse ollaan ehditty kulkea tätä matkaa 28 vuotta. Se on kulkaa pitkä aika. Ja siihen polulle on mahtunut monenlaista. Mutta se mun jumalyhteys, se mun pyyntö pyhän hengen ohjaukseen, se ei ole koskaan kadonnut sieltä alta. Mutta semmoinen asia, mikä on kadonnut, on tuomitsevuus. Mä en tuomitse. Mä tiedän, että raamattukaan ei ole absoluuttinen totuus, koska sieltä on poistettu asioita. Sitä sanomaa on vääristelty. Siitä raamatusta on tehty elitin työkalu tänä päivänä. Siitä on tehty Orjuuttamisen väline, joka passivoi ihmisiä, mutta syvimmillään siellä esimerkiksi Uudessa testamentissa on se Kristuksen puhdas rakkauden sanoma, anteeksiannon sanoma, armon sanoma, rakastamisen sanoma. Ja musta tuntuu, että niin monet kristityt on tänä päivänä hukannut sen ydinasian, mikä siellä uskossa on. Ja niin kuin tiedätte, niin mä en ole se ihminen, joka lähtee ensimmäisenä näihin somekeskusteluihin mukaan. Mutta totta kai, kun mä itse olen tullut uskoon 28 vuotta sitten, niin mä olen hieman katsonut kummissani tätä keskustelua, tätä New Age vasta vastaan kristillisyys tai kristillisyys vastaan New Age. Ja mä olen kuullut siellä todella paljon sellaisia kaikuja omasta nuoruudestani. Sieltä vuosilta 95-96, kun joka oli saatanasta, tarotkortit oli saatanasta, kaikki oli saatanasta, mistä ei lukenut raamatussa. Ja se tuomitsevuus oli tosi voimakkaasti siellä läsnä. Ja mun mielestä tuomitsevuus ei ole kristillisyyttä. Ja mä en tarkoita nyt loukata ketään ihmisiä. Mutta mä niin kuin näen semmoista ehdotonta fundamentaalisuutta, joka näyttäytyy tosi nuorena uskona. Ja tosi asiahan on, että monet ihmiset, jotka on löytäneet nyt uskon, mikä on, se on ihana asia oikeasti. Se, että sä voit antautua siihen Herran huomaan, olla siinä johdatuksen tilassa. Se on tosi kaunis juttu. Mutta sitten se synnyttää semmoisen tosi voimakkaan fundamentaalisuuden ja tuomitsevuuden tästä päästään kans yhteen asiaan, joka on tosi tärkeä heräämisprosessissa. Älä yritä käännyttää toisia. Sä voit kertoa asioista ihmisille. Sä voit antaa sen sun tiedon. Sä voit kertoa omista näkemyksistä, mutta sä et voi vaikuttaa toisen maailmankuvaan. Sä et voi päättää, ottaako se toinen ihminen sen asia vastaan vai ei. Eikä se ole edes sun asia. Sä esittelet sen tiedon ja sitten sä annat olla. Monet ihmiset on muhunkin yhteyksissä, että miten mä saisin mieheni tai vaimoni käsittämään nämä asiat. Sillä sun miehellä tai sillä sun vaimolla on omat sielun oppiläksyt läpi käytävänä. Ei sun tehtävä ole käännyttää sitä toista ihmistä. Sun pitää antaa kulkea hänen, hänen omaa polkua ja tehdä omat valinnat. Se vaan menee tällä tavalla. Mutta silloin kun me havahdutaan näihin uusiin asioihin, niin meille tulee semmoinen pakonomainen tarve kertoa niistä kaikille ja käännyttää toisia. Kun mä vaikka katson tätä New Age vastaan kristillisyyskeskustelua, niin mä oon totta kai tietoinen, että vuosi takaperin nämä monet ihmiset oli vielä ihan toisessa äärilaidassa. Ja nyt ollaan aivan toisessa äärilaidassa näiden asioiden kanssa. Ja sehän hakee balanssia heräämis- ja havahtumisprosessi hakee balanssia. Mutta mä pyydän, että luovutta siitä tuomitsevuudesta. Mulle Jumala on tänä päivänä vuori, jonne vie monta tietä. Mulla on pyhän hengen polku. Mulle Jeesus on mestari. Hän on mulle ylin esikuva ihmisenä. Mutta se polku voi olla hyvinkin joku toinen. Sinne vie monta tietä ja jokaisen pitää saada valita se oma tie, jota kulkea. Sellainen asia kansi, jonka mä olen huomannut tässä, kun olen seurannut keskusteluja viime vuosina, niin ihmiset kauheana keskittyy siihen, että miten sitä omaa heränneisyyttä pitäisi harjoittaa, miten heränneiden ihmisten tulisi toimia. Eli jos tämä olisi kuoro, niin keskitytään ihan hirveänä siihen, että mitä toi kaveri tekee tossa. Ja mun viesti on, että se ei kuulu sulle, mitä se kaveri tekee keskity omaan juttuun. Mikä on se sun kontribuutio? Mikä on se sun tehtävä täällä maailmassa? Meillä kaikilla on yksilöllisiä tehtäviä. Jonkun tehtävä voi olla vaikka havahtua ja tulla siihen rakkaustietoisuuden tilaan, siihen niin sanottuun 5 ja lillua sitten vaan siellä. Hän ei postaa someen mitään, hän ei käännytä ketään, hän keskittyy täysin siihen omaan värähtelyyn, siihen omaan hyvään oloon. Ja tiedättekö, se on tosi kallisarvosta työtä. Täällä on vähän niin kuin erilaisia ryhmiä. Ja tämä ryhmä, joka keskittyy siihen rakkaustietoisuuteen ja sen nostamiseen, niin he tekee ihan äärettömän tärkeitä työtä tälle meidän kollektiiville. Ja heidän ei kuulukaan olla tuolla missään somessa änkkäämässä asioista. Mä voisin itse kuulua tähän ryhmään, mutta mä olen kuullut kutsun ja mun piti tulla puhumaan teille, tekemään näitä videoita. Tämä on mun paikka tässä. Mutta mikä se sun paikka on? Se voi olla ihan ruohonjuuritason vaikuttamista. Sitä, että sä puhut omille ystävillesi lempeästi näistä asioista. Oot tukena jonkun toisen heräämisprosessissa. Mitä se ikinä on, niin se on juuri oikein. Mutta muista, että toimi sen oman sydämen mukaan. Eli älä pidä niin kuin kantta kattilan päällä niin sanotusti. Ja älä alistu sellaisiin asioihin, jotka ei ole sun mielestä oikein. Ja siihen meitä on koulutettu tosi paljon tämän kolmen vuoden aikana meitä heränneitä ihmisiä. Eli älä ole näkymätön. Tai saat sä olla näkymätönkin. Mutta sun pitää tulla näkyväksi jossain kohtaa. Se on vaan väistämättömyys. Ja se tulee jossain kohtaa ajankohtaiseksi meidän jokaisen kohdalla. Yksi asia, mitä mä en voi koskaan tarpeeksi painottaa, on se, että ole kriittinen. Ole please kriittinen. Mä en mihinkään asiaan, mihinkään teorian, mä en hyppää suoriltaan mukaan. Mä aina otan jokaisen asian ja laitan sen korvan taakse. Mä en tuomitse sitä. Mä en arvota sitä, mutta mä suhtaudun vähän sillä tavalla, että no katellaan. Tuleeko tämä tieto jossain muualla vastaan? Mä oon tietoinen siitä, että tietenkään esimerkiksi kaikki teoriat, mitä täällä maailmassa esitetään, ei voi olla totta. Ne ei voi olla oikeita. Täällä on paljon kaikenlaisia teorioita. Ja sitten meillä on vielä puolitotuuksia. Ja sitten on tosi paljon asioita, jotka pitää paikkaansa. Ja se on semmoinen melska ihmisen mielessä alkuvaiheessa. Mulle hyvä juttu on ollut se, että mulla on ollut tosi pitkä aika. Mulla on ollut 28 vuotta tässä aikaa. Ja iso hän mulla tapahtui myös tuolla vuosina 2007-2008. Mä löysin henkisyyden siellä uudelleen. Mä löysin uudelleen sen pyhän hengen linjan. Mutta mä löysin silloin muun muassa sellaisen kirjan kuin Ihmeiden oppikurssi, joka auttoi mua. Harjoittamaan entistä syvemmin sitä omaa henkistä polkua ja luopumaan tuomitsevuudesta. Ja se on johtanut sellaiseen, että mulla on tullut useita sellaisia, sanotaanko ymmärryksiä, joku voi sanoa, että tietoisuuden nousuja tässä viimeisen 15 vuoden aikana. Ja totta kai se on vaikuttanut tosi paljon mun polkuun. Eli. Ne asiatkin, mitkä tulee heräämisprosessissa vastaan, niin mitä hitaampi se heräämisprosessi on, niin se on monesti ihmiselle tosi hyvä. Jotku pystyy tekemään sen tosi nopeata ja ottamaan sitä tietoa vastaan. Mutta muista, tuomista mä sanoin aiemmin, ole kriittinen ja tiedosta se, että täällä on myös olemassa ihan tarkoituksellista disinformaatioa. Täällä on kontrolloitua oppositiota. Täällä on teorioita, joissa on 80 prosenttia totta ja 20 prosenttia ihan täyttä hevon kukkua. Ja sen tarkoituskin on diskreditoida se 100 prosenttia, kun se on helposti osoitettavissa se 20 pinnaa valheeksi. Niin sillä saadaan se koko 80 prosenttia diskreditoitua myös, mikä on totta siinä. Ja silloin heitetään se lapsi pesuveden mukana. Joten ole tietoinen näistä asioista. Sellainen asia, mitä mä näen myös todella paljon heränneissä piireissä, on se, että ihmiset odottaa jotain pelastajaa tulevaksi. Milloin se pelastaja voi olla joku presidentti Trump, joskus se voi olla joku valkohatut valonjoukot, jossain kohtaa ne voi olla joku galaktiset ystävät. Ja tämä on hyvin ymmärrettävä, että me kaivataan sitä pelastajaa. Mutta kuunnelkaa, ystävät, sitä pelastajaa ei ole tulossa. Tämä on meidän ryhmätehtävä. Tämä on meidän kollektiivinen ylösnousemusprosessi. Tämä on tietoisuuden kasvu. Ja meidän pitää itsemme olla ne itsemme pelastajat. Koska myös se pelastajan odottaminen on mun mielestä monesti sellainen tapa, jolla ihmisiä saadaan passivoitua. Että ihmiset ei tee mitään, kun joku muu hoitaa tämän asian mun puolesta. Ja se on sitä modernia orjuutta. Se on sitä passiivisuutta. Se on sitä laakereilla makaamista. Meidän kaikkien pitää olla aktiivisia toimijoita ja olla rakentamassa yhdessä sitä parempaa maailmaa. Jos jostain tulee apuja, niin mahtava juttu. Mutta meidän pitää itsemme olla se ensimmäinen liikkuva tekijä. Ja meidän täytyy itsemme olla rakentamassa sitä parempaa maailmaa etukenossa. Mä koen myös tosi tärkeänä sanoa kaikille heränneille, että tiedä se oma paikkasi. Mikä on sun paikka? Ja tämä liittyy nyt tähän luomisvoimaan, josta mä oon puhunut mun aiemmillakin videoilla. Eli mihin sun mieli on keskittynyt? Mitä sä oot tekemässä? Mä monesti huomaan, että ihmiset ei saavuta niitä asioita, mitä ne haluaa, koska ne ei ole oikeasti keskittynyt siihen, mitä ne tekee. Ne voi olla 17 prosenttia jossain tuolla mukana ja 20 prosenttia tuolla mukana ja 32 prosenttia tuolla mukana, mutta mikä se on se asia, mihin sä annat sen 100 prosenttia joka päivä? Ja se nyt vaan valitettavasti on sillä tavalla, että sä et pysty olemaan somevaikuttaja, verkkokurssien vetäjä, poliitikko, podcast-isäntä. Sä et pysty olemaan kaikkea. Tai voit. Mutta silloin sä annat kaikkeen pienen murtoosan itsestäsi. Ja mä suosittelen paljon mieluummin, että etsi se sun vahvuus ja me ihan täysillä sinne. Jos se on politiikka se sun tehtävä, jos sä oot ihan täysin vakuuttunut, että sä haluat tuonne järjestelmään ja se on hurja tie, niin panosta siihen kaikkes. Mä panostan kaikkeni tähän, mitä mä nyt teen. Tämä videoiden tekeminen, teille puhuminen, motivaatio puhuminen, luennointi, tämä on mun paikka ja taiteilijan työ. Tämä on se, mihin mä panostan sen 100 prosenttia. Mikä se on se sun satapinna? Ja sä voit tehdä pariakin asiaa, mutta älä huiski sitä sun energiaa joka paikkaan. Aikoinaan ihmiset piti mua täysin hulluna, kun mä en hakenut minnekään muualle kuin teatterikorkeakouluun. Mä tiesin, että mä en voi jättää itselleni pakoreitteen. Se oli se ainoa, mun oli pakko keskittää kaikki energiaa siihen. Mä visualisoin mielessäni sen, kuinka mä pääsen sisään. Mä näin sen tilanteen, kun mä luen oman nimeni sieltä listalta. Mä harjoitin sisäsyntyisesti luomisvoimaa. New Ageissa sanotaan se, että manifestaatio, mä näin sen tulevan ja se toteutuu. Mutta jos mä olisin jättänyt itselleni jonkun pakoreitin, niin mä en tiedä, olisiko se toteutunut. Joten keskitä energia, rakas ystävä. Mä en halua, että tästä videosta tulee liian pitkää, mutta mä koen, että vielä on pari asiaa, jotka mun on tosi tärkeää sanoa tähän. Ja yksi on se, että älkää tehkö ylitulkintoja. Meidän yhteiskunta on täynnä symboliikkaa. Meidät on pantu myös toistamaan tiettyä symboliikkaa. Ja jokainen ihminen, joka tekee esimerkiksi niitä esoteerisia symboleita, niin se ei tarkoita, että hän olisi joku salaseuran jäsen. Koska ne symbolit on myös tässä meidän yhteiskunnassa. Kaikella rakkaudella tämä tuli yhden seuraajan kautta, joka laittoi mulle viestin, että miksi mä tervehdin tälläin kahdella sormella ihmisiä. No mä en ollut edes ajatellut tätä asiaa, koska se tulee automaation. Jos sä huudat, niin mä saatan tehdä, että Shh, kyllä minä tiedän, mikä tämä symboli on. Mutta se on myös hiljaisuuden symboli. Jos mä menen laite sukeltamaan ja mua tulee valmentaja tai kouluttaja siinä koputtamaan olkapäätä, onko kaikki ok, niin mä näytän. On ok. Kyllä mä tiedän, mikä tääkin on. Tämä symboliikka on läsnä. Ja kyllä. Noin yhdet pirulaiset laittaa sitä joka paikkaan. Ja kun ne laittaa ne isot tähdet sitä liikkeelle, niin mitä isot edellä, sitä pienet perässä. Ja ne plakioi. Ne toistelee. Nämä on täällä meidän yhteiskunnassa. Joten älä tee ylitulkintoja, mutta ole tietoinen näistäkin asioista. Ja tähän loppuun mä haluan nyt esittää kutsun teille. Mä nimittäin oon todella surullinen siitä, miten tämä heränneiden ihmisten yhteisö on riitaantunut tässä viimeisen vuoden aikana. Mä oon ihan järkyttynyt siitä. Ja mä koen, että se on semmoista ihan tahallista hajottavaa energiaa, mikä täällä maailmassa on liikkeellä. Täällä on sodan energia tällä hetkellä. Normaalit ihmiset kilahtelee tuolla, sekä sosiaalisessa mediassa että elävässä elämässä. Meillä on täällä erittäin semmoinen riitaisa energia, sanoisinko riidan henki on täällä liikkeellä. Ja ole tietoinen siitä ja älä anna sille valtaa. Multa on paljon kysytty tuosta politiikasta, että mitä mä siitä ajattelen. Ja nyt mä haluan myös puhua teille, jotka olette lähdössä tuonne politiikkaan. Mä oon tosi surullinen siitä, että meidän pienpuolueet ei pysty tekemään yhteistyötä. Että siellä riidellään keskenään. Että siellä ottaa egot mittaa toisistaan. Ymmärrättekö te, että jos me tapellaan keskenään ja ollaan pienissä blokeissa, tämä puolue on 2,5 prosenttia ja tämä puolue on puolitoista prosenttia, niin se ei hyödytä mitään. Se heikentää meitä. Se, että ihmiset ei pysty yhteistyöhön, heikentää meitä. Ja tämä on se mun sanoma. Kun te olette lähdössä tuonne politiikkaan, niin tietäkää, että siellä on hurjat energiat. Onko sun sydän puhdas? Ootko sä vilpitön? Vai onko sussa pieni kohta, joka haluaa olla jotain? Joka haluaa olla enemmän kuin muut? Joka haluaa pikkusen vaikka valtaa itselleen, vaikutusvaltaa tässä yhteisössä? Ja jos on, niin se on se kohta, jonne se pimeys löytää. Star Wars on totta. Mikä johtaa pimeälle puolelle on nimenomaan se ego. Ja silloin, jos tästä ei ole tietoinen, jos tätä ei varo, niin käy ihan samalla tavalla kuin 99,9 prosentille ihmisistä, jotka on ollut politiikassa. Eli se korruptoi järjestelmä. Se vie sut mukanaan. Eli ole tietoinen näistä asioista. Ja myös samalla viestisin henkisille piireille. Ei käytetä aikaa tapelleen siihen, onko New Age vai kristillisyys parempi. Jokaisella on oma polku. Älä puutu toisen polkuun. Ja olkaa ihmiset, rakkaat, kykeneviä yhteistyöhön, koska meitä hajotetaan tällä hetkellä. Meidän kaikkien Suomen heränneiden pitää yhdistyä. Meidän pitää tulla yhdeksi. Meidän pitää tulla yhdeksi vahvaksi heimoksi. Se on ihan välttämätöntä, että me laitetaan kaikki meidän erimielisyydet syrjään ja aletaan toimia yhdessä. Tällä on hurjat ajat meneillään. Ei käytetä oikeasti aikaa keskenään tapellen. Tämä on se, minkä mä oikeasti halusin teille sanoa. Tämä on se asia, miksi mun oli pakko tehdä tämä video, koska mun on pakko puhua teille. Tämä vuosi kolme on se, kun meidän on pakko yhdistyä. Joten mieti, miten sä voit omalta kohdaltasi vähentää sitä riitaa, vähentää sitä tuomitsevuutta ja lähteä rakentamaan sitä parempaa maailmaa yhdessä. Kaikkien paikka ei ole politiikka, kaikkien paikka ei ole henkiset piirit. Kaikkien paikka ei ole someöyhääminen. Kaikkien paikka ei ole rakkaustietoisuus lilluminen. Mutta ne kaikki paikat on yhtä oikeita, eikä niistä mikään ole toistaan parempi. Niin muistetaan tämä. Ja lähdetään yhdessä matkalle. Lähdetään yhdessä rakentamaan sitä parempaa maailmaa. Ja tämä on mun kutsu sulle. Ja mä tiedän, että monet teistä kuulee tämän. Meidän pitää yhdistyä nyt. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän mun videon. Tämä oli nyt tämmöinen ihan puhe sydämestä teille. Ja puhe teille heränneille ja ehkä hieman myös avausta siihen, että mitä on herämisprosessi. Jos sä tykkäsit tästä videosta, jos sä tykkäät tästä mun kanavasta, niin paina tälle videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja laita toki tää video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Ja tähän loppuun mä vielä haluan sanoa, että mä en tarkoita loukata ketään ihmisiä. Mä en todellakaan tarkoita hyökätä ketään kohtaan. Se on viimeinen asia, mitä mä haluan. Joten lasketaan ihmiset rakkaat ne sotakirveet. Ja tehdään yhteistyötä. Eikö vaan? Tuttuu tapaan totean tähänkin loppuun, että nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!